Nyt mä oon lähdössä mun äidille. Joo. Sitten me ollaan menossa kaupoille. Harvi. Hei, sit me ollaan menossa kaupoille. Kiinni. Se on lämmin ilma. Se on kolmesta lämmintä. Joo. Nyt on tosiaan lauantai. Tämä ei oikein tunnu siltä. Tuntuu jotenkin sunnuntaita. Ja mä join eilen tasan 2 kaljaa. 2 vain. Mun niiden juomisessa kesti ainakin 4 tuntia. Musta on tullut vanha ja heikko. Vanha ja heikko. Mä voisin jättää noin työvoimat kyllä tänne. Niitä tarvitsee lähteä tuonne hävittämään. No niin. No niin, olenko minä nyt valmis? Minä olen nyt valmis. Tosi tärkeät tällaiset jutskat liikkuvat vielä tuohon mun reppuun. No niin. Tämä on sitä aitoa tupetusta, annetaan kuulla vaan ilman leikkauksia. Saatamme jotain leikata, jotain kohtia. Jotain ihan älyttömiä kohtia. Mä laitan joulua, mulla on joulu. Huhuu, hyvää joulua. Mihin mä laitan mun? Joo, ne voi olla tuolla. Heippa Nessu. Mä saisin muuten, hei nääkin, mä laitoin nää tänään. No, se nukkuu siellä, se jaksaa nyt. Jes. Mikä hittii sitten? Vaikuttaa olevan talvi parhaimmillaan täällä. En mekkää tuosta ruohikon läpi, nyt se on liti märkä. Ja en ottanut talvikenkiä, kun me mennään sinne kaupalle. Rupee siellä laahustamaan niin.
Nyt ihan aikaks mennään juomaan kahvit tänne äitille. Sit lähetään. Täytyy vähän energiaa saada. Täällä ei oo enää tää maa edes jäässä, tää on ihan löysä. 3 astetta oli lämpöä, mitä mä katoin. Taitaa olla vähän enemmän jo. Tämä on jossain 5. Nyt mä korjasin väritkin. Nyt on niinku väritkin kaikessa. Mä en nyt käytä sitä, mikä on niinku sisätiloissa normaalisti blokaamiseen hyvät. Mä nyt on vähän enemmän tätä värispektriä tässä näin. Okei, meillä on nyt siellä piparia. Pähkinä. Sipulisilli. Ja sit meillä on sinaapit ja löki. Siinä on viimeinen. 2. Otatko toisenkin? Ei vähän tarvitse heti olla hakemassa. Viimeiset vietiin, hahaha, mistä teille saatas? Tässä tarvit leipää. Leivät? Joo, nyt tarvii kyllä leipää. Mutta mitä sellaista leipää? KHL. Otetaan tuolta, tumma leipä. Eikä. Niin, oteta tummaa leipää. Tumma leipää ei ole hyvä. Onpahan. Missä päivässä me nyt eletään? Tämä on 20, onko nämä kaikki niin? No ei tää mene miksikään, vaikka sen me menis päivällä yli. Se on nyt hyvä. Se on tumma leipä. Ikään kuin tumma leipä. Mulla on juustoa, mulla on, mutta mulla ei siis, jos me nyt niitä joulujuttuja otetaan jo valmiiksi. No en mä tiedä mitä. No on täällä, no, täällä edullisemmat juustot kuin paikallisesta. Me ollaan Forssan Prismassa. Ja hyvä suomalainen arki. Se on vähän turhan tyys. Ekstran koudakin on kauhean kallis. Missä on tossa? Onks tää jo valmiiksi homeessa? Joskus ne meinaa on. Pitää reunat aina katsoa tarkkaan. 23.3. 22.22. Tää on aika löysä. Niinku isoja kusseja. No joo. No kai tämän voi ottaa sinne kaa. Niin. No ei, mun mielestä meillä ei edes oo näitä tällaisia 3.15 maksavaa versiota. Okei. Nyt meillä on juusto, sit on tukka. Missäs ne on? Ai niin, ne on tuolla pitkällä. Tässä on näitä, mä otan näitä. Hei, jos sä sitä joululahjaa mulle etsit, niin siitä semmonen boksi. Janne on tyytyväinen, kun saa tällaisen boksi. Maailman parasta olutta. Maailman parasta. Tai no kaljaa, tuo on kaljaa. Olut on pahaa, kalja on hyvää. Siinä on 4. Joo, ja sit laatikko. Tää on ihan älytön tää idea. Ennäkö tällaisen? Joo. No kannattaisko sit kattoo? Ollaanko me tiellä? Ollaan kai.
Näin. Siinä on se joululimppa. Tää ei ole onko joulu? Joulu. No se on ainakin joulutu. Sitä muuten tuossa yksi video niin naureskeltiin sitä, että miksi Suomessa on joulupukki? Siis niinku pukki. Miten niinku mihin se niinku perustuu se nimi? Hei! Niin ole terkkuja, täältä löytyy julmustia. Mä en ole vielä ikinä juonut tota, enkä juo nytkään. Mitäs sitten, niitä sun ruokia? Niin joo, niin ne mitä kaikkea. Hei, missä se on se, mitä niin ja Tiia kirjoitti. Tuleeko tonnikala? Otat chili tonni. Chili. Nessu. Mitäs? Mitäs tää on? Joku uusi. Tiikeri. Onko Bengalin tiikeri tulilla? Kastikkeessa. Kaikki on kastikkeessa. Mikä tää on? Onko tää Bengalin tiikeri? Ei. Kotimaista ruokaa kissalle, joka luulee itsestään vähän liikoja. Joo. Niin no. Mä näin yhden tollasen mainoksen. Tuolla on joku kuva kaverista kissansa kanssa. Reija. Reija ja prinssi. Siellä on prinssi. No pitäisikö ottaa tällainen? No ei kyllä pidä ottaa. 6,75. Se pitää olla lihaa. Raakaa lihaa. Hän on siinä. Ja hyytelössä. Nessu ei syö. Tai se syö ne kastikejutut kyllä, mutta se syö pelkät kastikkeet. Se jättää sit sen, niinku sen oikean ruuan sit pois. Siinä on leopardi. Joo, no tässä on niinku tämmönen pikkunen. Ja kun tää on kastikkeessa, niin ei mene. Onks nää kaikki kastikkeessa? Kastike. Kyllä mä tommosta voisin kokeilla niinku yhtään, mutta... Jaa, mitäs tämä on? Injelly. Eikä oo, kun aika halpa. Niin, onks se kovia? Tämä on tonnikalaa. On. Silloin on kovia. Yläkertalaisille terkkuja, juu. Kyllä se sille menee se. Tuolla on noita pateita. Hän on siinä. Kepukkaa tietenkin, jos kepukoita nyt olis tässä. Onko kepukkaa jossain? Ennen oli tässä. Niin oli. Jenkeissä on kuulemma ihan älytön kissanruokaongelma, että sitä ei niinku oo. Et isoista marketeista puuttuu lähes täysin tota noin niin kissanruuat. Se on oikeesti ihan oikea ongelma siellä. Ja mua vähän sinänsä nolottaa. Ai niin joo, no, mutta nää on näitä löysiä. Ei se... Joo, en mä voi ottaa näitä. Nää on löysiä, se ei syö näitä. Varmaan just johtuen siitä samasta ongelmasta. Mua vähän nolottaa, kun mä huusin meidän paikalliselle kaupalle siitä, että kun heillä ei ollut lihatuotteita kissalle ollenkaan. Ja mä en tiennyt silloin, että siitä on joku ongelma. Mut sitä ei oo. Joo. Se ei ollut niinku kaupan syy, että ne ei oo niinku huolimattomuutta jättäneet tilaamatta, vaan sitä ei vaan ollut. Kato tossa tota... No ei, mä en oo tota Rainbowt juonut koska. Se on Rainbow. No niin, mitä me täällä tehdään? Kai sä oot jotain sapuskaa tarvita. Niin, mutta eihän mä nyt semmosia vielä tänne laita, kun eikö mä mennä vielä tonne tavaraosastolle? Miksi? No lahja. Viime hetken lahjoja. Tämä aiheutti mun viimeisimmän kihtikohtauksen.
Tässä on näitä makkaroita. Mitä tää? Tää kerkee mennä vanhaksi. 23. päivä. 21. Siis nää on varmaan halvennuksessa. Onko se 149? Otetaan tämmönen testi. Koska se on edullinen. 149 tämmönen. Mä oon ihan harmaa. Niin. Mutta tää onkin vähän tää niinku näyttää, että siellä myös on niinku lihaa enemmän kuin mitään muuta. Testi. Hevosen palvipaiste. Oho. Oho. Nami. 4 € tämmönen paketti. Kyllä siellä on. Palataan 140 grammaa. Joo, se on aika iso. Ja poronpaistiakin olisi. Oho, silloin hinta. Nyt on mekkoa. Toi poronpaiste maksaa 14,90. Se on toi paketti. No ei sitä tossa hirveästi oo. Mä en oo varmaan ikinä syönyt poron. Oma poron käristystä ilmeisesti on syönyt. Mitä ei syönyt kukaan, mitä mä teitsin. Eikö sä ota mitään tämmöstä makkaraa? Ei. Mä oon makkaraa ja liian. Noin. Laatikot liikkuu nyt hyvin. Siinä on laatikkoja. Tuoretta. 30. päivä vanhenee. Hmm. Onko se vähän, sitä ei riitä oikee. Se olisi vasta seuraava satsi. Otetaanko sitten vasta seuraava? Joo, kinkku. Kinkku. Ei, oota. Katsotaan mitä lihoja on tarjolla. Siinä olisi mustaa jöitiä. Ei siellä muuta olekaan. Siinä on pizza valmiiksi paketoitu. Joo. Pidetään semmonen lyhyt joulu. Tää on siinä. Siis joillekin tällainen kinkku on ihan niinku arkijuttu, että ne käyttää vaan tommoset. No, siinä on tosi paljon joulumieltä, kun tommosen tekee. Joo. Siinä olisi varmis salaatti, ei tarvitsisi enää. Kus kato, äiti. Mitä tarvitsisi enää salattiikaan itse tehdä? Sekin löytyy pussista. Valmiiksi pesty ja leikattu. Siis mitä? Kyllä uusavuttoman elämä on niin helppoa nykypäivänä, ettei niinku mitään tarvi itse tehdä. Niinku mitä? Siis mitä mieltä on enää niin kuin missään, kun ei tarvitse mitään tehdä? No onneksi on vielä valintakysymys. Täällä kyllä on erillään kaikki tarjolla. Mutta siitä itsellesi tuonne kynttilä. Miksi tuossa on tommonen lökiasia? Löki... mikä se? Miksi se on siinä? Ai niin, kinkkuja. Tässä on kinkkupussi. Alle 5. Kuka sellaisia syö? Alle. Eihän näistä mikään mahu. No niin. Täältä löytyy. En oo alle kyllä. Hä? Mitä Tiia sanoi, että niinku jossain Prismassa oli nää kalkkunat ja kinkut laitettu samaan? Niin. Ja sit niitä ei edes erottanut toisistaan, että ne oli saman näköisiä. Joo, niin oli tuolla Hyvinkäällä, joo. Siis niinku mitä mieltä tollasessa on? Tällaisessa on niinku edes niinku... Kinkku tekee joulun, niin sen pitää olla kyllä niinku sellainen perinteisen näköinen. Tuommoisessa on mitään järkeä.
Yhtä lailla, jos tommosen valitsee, niin voi mennä ostaa leikkeelle paketin, että se on siinä. No mikä tässä on? 7 kilon kinkku, 42 euroa. Mä sanoin, että se on 40. Sen ei tarvi olla, jos me otetaan, että se jää sinne kuuden puolelle vähäsen, niin me saadaan se 38 euroa. No tässä on melkein 6 kilon, se olisi 35 euroa. Niin se on, eikö toisinpäin? Se pitää olla melkein 7 kiloa. Eikä tarvii. Joo. Kyllä kyllä. No tuolla on 6 kiloa 765 grammaa. Niin se on 40. Ja mä oon varannut siihen, että kinkun hinta on se 40. Se kunnossa. Se on ehjä. Se on siinä. Otitko sä sen pussin? Otit. Termokassi. Hei, suklaajuttuja. Kato. Onks yksi tommonen niinku 365? Kai se on ihan normi hinta, mut mun mielestä se on silti hirveen kallis. Nää näyttää hyvältä. Näiden on pakko olla hyviä. Mut tiedät sä mistä mä oon ihan hirveen innostunut? Noista. Noista tuolta. Joo, se on perinteinen. Mut kato. Tämä. Mitä se on? Kuulia, mut siinä on suklaa päällystä. Ihan hiton hyviä. Näiden on pakko toimia. Mä oon aivan varma, että nää toimii. Mielellään tällainen otetaan sieltä mukaan. Huomatteko, ei värähdä yhtään kuva. Vähän. Ei edes vähäkään. Ei tuu flickery. Mahtavaa. Flicker freeitä. Joo, mulla oli noin isoasetukset sun muut sekasin. On ollut mulla ties kuinka kauan tässä kamerassa nyt sekasin, mut nyt ne toimii. Mä jaksoin säätää ne täällä, kun täällä on niin monta erilaista valonlähdettä. Niin mä vähän niinku testasin kaikkialla näitä asetuksia ja nyt löytyi tämmönen hyvä balanssi. Värien, valoisuuden ja kaiken muun kannalta, niin nyt on aika crystal clear kuva. Tässä olisi tää perinteinen. Mit? Tää oli taatusti viime vuonna, tämä maksoi 50. Eikö se on? Jaa, tässä siinä on 5. Joo. Niitä oli aikaisemmin 3. Niin 3 oli, joo. Täällä on ja se maksaa 10. Kyllä. Mm. Joo. No, jos ajatellaan sitä lahjajuttua, niin kyllähän tämmönen ehdottomasti. No, otas semmonen. Niin, koska sit siinä on ainakin jo 5. Eli 5 osa... Siihen on saanut kotiin. Tää tulee vasta tosi myöhään tää vlogi ulos, että ei oo mitään voi kertoa ja puhua. Mulla on muuten viime vuotena tollanen vielä avaamatta. No sit voit syödä. Joo, mut siis mulla oikeesti on. Mulla on yksi on joku, mikä mulla on avaamatta siellä. Laitetaan se jollekin pakettiin. Oho. Nää on niin hyviä. Niin, tossahan se oikee koko on. Täällä on tämmönen parempi. Tässä on kaikki. Mut täällä on myös vihreitä. Mitä se löys mun? Vie se pois! Vie se. Älä kun tulee pukli. Älä oikeesti tulee. Sitten mä saan tosta. Et sitä tee. Toblerone ei voi ottaa, ne on bannissa. Poikotissahan se oli, poikotissa. Poikotissa. Niin se ei ole bannissa, on poikotissa.
Vaikutuksessa. Syytä ei jaksa selittää. Mitäs täällä kaikkea suklaata nyt on tulilla? Oho! Eikö? Siis näyttö... Mä oon tullut väärinpäin. No niin. Mikä tää on? Klassikko konvert Pandalta. Tämmönen söpö pikku pieni. Mut täällä on näitä hyviä. Näitä. Nämä on niitä parhaita. Siis tässähän on ne kaikki parhaat. Siis tässähän on ihan tavalliset. Mitä hemmettiä? Mitä siis... kaapua on tollasti? Mitä onhan? Mitä isoja. Onhan. Ei, joo, mä oon yrittänyt kaapua. Eikö niin se on Aladinia? Ei se on sitä. Missä on takaapo ylipäätänsä? Ei missään. Tai varmaan enää tehdä. Niin, se on joutunut banni. Hullulle ei kelpaa. Siis mitä? Täällä on tällaisia Jimin muodossa olevia tällaisia... testiä. Ne on! Ai no niin, vaileis. Oho, mut se on hyvä. Mut mä meinasin haukkua tätä just semmoseksi niin aikuisten suklaaksi, mikä ne ei oo ikinä hyviä. Ne maksaa hirveesti. Mitä enemmän suklaalla on hintaa, niin sen pahemman makusta se on. Tuo on niitä kortteja. Tässä on niitä Minecraft-kortteja. Kympillä. Siis hetkinen. Sinnehän meni jo. Okei, okay. Niin tää on Minecraft. Noniin, joo. Noniin, joo. Joo. Mitä sieltä nyt löytyy? Joo. Se on tommosia isoja mainosnäyttöjä täällä roikkuu. Mutta... on se niinku tavallaan ihan siisti juttu, mut sit taas ei. Kun se on vähän niinku silleen... Ei se sovi tolleen. Ei se tolleen sovi. Se pitäis olla jossain seinässä, jossain nurkassa. Ei sitä, ei se tälleen hion. Ja ne tosiaan roikkuu. Oho. Kauhean kalliita poistu. No siellä on kympillä joku, mut se on joku NR tietenkin. Just niin. Tää voi olla ihan hyvä. 20 poistotuotteena, just ihan varmaan. Se on kyllä mielenkiintoinen juttu toi Nokian. Tehdään vanhassa telkkarista tavallaan älytelevisio. LG:hän teki semmosen jo joskus 2010. Millä nimenomaan niinku tyhmän telkkarin sai ikään kuin älytelevisioksi. No jaa. Lukeeks Kari jotain? Häh? No Kari kova lukee. Se lukee mun apua. Aha. Sori nyt Kari, mut mä en niinku saa ostaa ilmeisesti sulle mitään. Äiti haluaa pois. Ootsä soittanut sen taksi? Niin. Ootsä ostanut herneitä? No me ollaan nyt ostettu osa ruuista. Semmoset mitkä täällä on edullisempia kuin muualla. Niin tota... me niinku voitetaan. Ehkä joku kymppi. Norsu! Siellä on norsu. Takana niin on norsu. Ostatko jotain tupakkaa? On tässä tupakka, jos sä ostat jotain valmista. Äitini näyttää hyvin kärsineellä. Eikö sais?
Onks joulumieltä? Ei todellakaan. Mä en oo jouluihmisiä ollut. Mä oon. Ihanin aika vuodesta. Ei, älä. Onks muuten lahjapaperi tarvitsi vielä? Tossa ois meni. Mä oon ulkoistanut kaikki pakkaamiset äitille. Äitille ja Tiialle. Mä en niitä pakannut yhtään mitä tänä vuonna. No mites mä nyt menen enää uskon? Nyt mä lopetan tän, kun pitää rupea miettimään. Aivot päälle.